Sitten lähti taas. Sitten lähti taas. Älä nyt saakeli, mitä. Ouh, mitä? No huhu. Niin. Sitten. Mihkä me ollaan menossa? Joo joo. Mennään sit. Oi oi. Miks minä? Oota mä lataan ensin. Mä tuun tämmösellä söpöllä pikkupyssyllä. No niin, sieltä tulee. Tavallaan kyllä tykkään tosi paljon näistä ammuskelukohtauksista. Oho, oho. Saakeli. Tää ei anna kyllä yhtään armoa. Armoa tää peli näissä. Onks toi Henry tossa edessä vai? Oh. Missä ne kaikki on nyt? Pakko antaa elämien palautua. Näet täältä mitä. Tuolla taas olla yksi. Ootas nyt, mitäs mä pääsen täältä noin. Mistä tästä luoteen oikein tuli? Oi, ai, ai, ai. Mitä pakko liikkuu vaan? En mä tiedä yhtään, mistä sitä luoti oikein tuli tossa. Oh, äkkiä toho. Ei nyt tullut yhtään parempia aseita, hei. Otan tän pistooli. Tuolla just kurkkas. Miks te menette aina just niihin paikkoihin, mihin mä haluaisin mennä? Se mua vähän jännittää. Hey, I got something for you. Oho, saakeli. Shoot him. This one's not the best. Mitä ihmettä, miksi ei osunut? I got you covered, Vito. Move. Let's go, Vito. En mä nyt oo menossa yhtään mihkään, kun mä saan nää. En mä nyt, en mä ymmärrä. Come on nyt. Okei. Okay. Saatteks tässä? Otetaan tosta Thompsoni. Jaha, lisää tulee porukkaa. Uskon olla pulukkaan mitään, kun pelkää, että noi ampuu heti. Vielä on joku jossain. Ai että nyt menee hyvin. Pakko käydä tässä niiden tykönä, että saisi panoksia mahdollisesti. Okei, täällä on nyt kaikki tapettu. Hetkinen, pojat. Mihin ne meni? Jätkät, hei! Otitteko te kuorma-auto vai mihin te oikein menitte?
Meidän auto ainakin on tuhottu. Otetaan tosta tommonen. Tusko ne kyyti. Ai toitte piilos. Noni. Lisää vaan, Henri. Lähetään meneen täältä. Tulekohan ketään perään? Eikö me tostakin päästä? Noo. Jeez, relax, will you? That was fucking close. Aja. It's not over yet. They're coming after us. Fuck, lose them. No juu. Ei mulla ollut... Mitä? Ei mulla ollut mitään mahkua tossa. They're coming after us. Fuck, lose them. You're okay? He's mine. What the fuck? No nyt on kyllä aika settiä sitten. Mitähän tästä nyt pääsee mukaan? Tänne päin sitten. Koottakaa nyt sit pojat. Pois nyt tieltä. Tuu. Mä haluan, että noihin osuu noin autotkaan, jotka tulee vastaan. Mä en kyllä pysty keskittyä mihinkään muuhun kuin tähän ajamiseen. Shit. Okei, eteenpäin. Ei oo totta. Jääks ne nyt? Ois kyllä ihan mukava, jos jää. Mut pitkä ajomatka meillä oikein on. Saatte sitä tosiaan tapettuun. Ihailtava. Jos näin kävi. Se auto täynnä luodin reikiä. Tuntuu, että me saatiin ne nyt. Pois perästä. Oho. Okei, sitten ei muuta kuin rauhassa körötellään. Ei, kyllä ne on perässä, voi vitsi. Ei kun ketään te ammuitte oikein, eihän siellä ketään ollut. What the hell? Jätkät näkee jotain, mitä mä en näe. Taas. Mä uskon kattoo hirveästi taaksepäin. Tulee vedettyä kuitenkin jotain päin sitten. Mä en nyt pojat tajuu teitä. Okei, kyllä siellä joku tulee. En mä jää sitä odottelemaan. Teki mieli jäädä niinku, että otetaan se sitten pois pelistä, mutta en mä uskalla, kun se ampuu kuitenkin mua päähän. Nonni ja poliisit. Come on, pysyykö ne oikeesti meidän perässä? Varmaan uskalla tässä vauhdissa ruveta kattele. Nyt on pakko himmaita. Mikä me ollaan edes menossa? Kenen tykö? Me saatais ne johonkin ansaan vietyy meidän perheen alueelle tai jotain. Isa, what the fuck was that, Henry? No idea. Somebody else must have known about the deal. Those definitely weren't real cops. Maybe it was the chinks trying to fuck us. Here we are. Let me do the talking. These are tough guys, so no wise ass comments. All right, Joe. No himme, että siinä jäi dialogi vähän kesken. Hey guys, how you doing? Hey man, come on in. Shit! It's smoke! Oh, fuck! We did it! We hit the jackpot! Hey, take it easy. We're not done yet.
Lighten up, will you, Henry? What's the matter? All of a sudden, money don't make you happy? After we pay back Bruno and you get your cut, then you could be happy. All right, all right. You ain't even gonna give me a tip? You want a tip? I'll give you a tip. Don't let the door hit you in the ass on the way out. Always the gentleman, huh, Joey? Just get the fuck out of here already. Hey, Gina, wanna come join me? Hey, I hope there's room for three in there. Oi, että jätkät elää pikkasen leveästi nyt. Siis mitä? Mitä? Siis 500. Näks mä mun rahat? 500. Miten sillä elellään niin noin leveästi? Nyt ei ymmärrä. Tapaatsi kaverit teki vaikka minkämoisia tiilejä, niin... Barbaro's bordello. You got the money, we got the honeys. Vito, it's Henry. We got a problem. What kind of problem? Eddie paid me a visit. Carlo knows about the deal, and he sent Eddie to pick up his cut. How much? 60 grand. Fuck, that much? What are we gonna do? I don't know. We don't even have enough left for Bruno. Meet me in the park. I don't want to talk about this over the phone. Okay. I'll be right there. Joe, Bruno, we gotta go. What? What for? Now, Joe. I'll tell you on the way. Ai lähteis toi noissa vaatteissa pois? No ei sentään. Hei tota Pepe, voitaisko me ensin käydä vähän tuolla noin. Vaikka sohvaa tai ihan missä vaan. Hitsi. Oh, okei. Okay. Mut mä en tiedä mitä mä nyt pyörin tässä missä askuteen päällä. Vähän mua epäilyttää laittaa noita. Mut laitetaan silti. Mä nyt tykästyin tähän asu. Noni Joe. Let's go. Alright, girls, lock up when you leave. Me and Vito got business. Kuka siellä liikkuu? Vai mitä tuo ulkona äsken tapahtui? Kuks mä näkee omiani? So what the hell's going on? That was Henry on the phone. Carlo found out about the deal. Ah, shit! Does he know he was involved? I don't think so. Let's talk about it in the car. Joo, pomo on sit saanut tietää meidän bisneksestä. Haluu osuutensa. Sitä ilmeisesti hirveästi haittaa se, että me tehtiin huumekauppaa, vaan lähinnä se, että se ei oo saanut rahojansa siitä. Mitkä ei kyllä oo mitenkään sen rahoja. Okei. Mennään hakemaan auto. Samsungilla mennään tietenkin. Juuri kun kaikki taas näytti hyvältä, niin heti ongelmia taas tulee. Repair the car 241. Siis saaks mä repairtu? No huuhu. En mä tiennyt, että tän saa tässä. Okei. Where we headed? Lincoln Park. We meeting Henry there? Yeah. All right, so what did Henry say on the phone? He okay? He sounded okay. But Carlo took his car to the take. Fuck. Just like Henry said he'd do if he found out. Yeah, but now the problem is, we don't even got enough to pay Bruno back. Ah, shit. What the hell are we gonna do? I don't know. We'll figure it out when we get to the park.
Yeah. Henry'll know what to do. Niin, jätkät ei ole siis maksanut Brunollekaan. Mitä ihmettä? Lähtikö ne nyt tuhlaamaan ne kaikki rahat tosiaan ties mihin? Naisiin, viinaan. Tuskin nää itse huumeita käyttelee. Mutta jätkät pisti vähän niinku elämän leveeksi. Niillä ei ole varaa maksaa niitä velkoja Brunolle. Sitten Valkoinen vaatii osuutta. No ollaan kyllä aika kusassa. Olipas järkiveto. Ihmetä Vito lähti tähän mukaan. Tai yleensäkin Henry. Kyllä mä jotenkin tuosta joesta uskon, että sitä ei hirveästi kiinnosta hoitaa velkoja. Mutta sitten, että nää kaksi sankaria, niin mitä ihmettä. No, mennään kattoo. Henry's different these days. Guy's got a real... What the fuck's going on? Shit, that's Henry. What the fuck are they hitting him with? Oh, God, get on me! Se toi on kyllä brutaali kohtaus. Muistan järkyttyneeni tosta ekalla pelukerralla tosi paljon. Missä tää yksi on? Fuck! Who the fuck does something like this, Vito? Them people are fucking sick. Shit! Who the fuck does something like this? What do you think? God damn it, Henry! Look at this, Vito. You fucking believe this? The money's gone too. Joe, come on. We gotta get out of here. Cops will take care of Henry. Hey, that's the old guy who sold us the dope, Wong. Of all the ways to kill a guy, goddamn bullet would have been enough. These bastards are sick in the head, Vito. They're gonna fucking die. All of them. I mean, why do it like that? And in the middle of the park. Like I said, they're sick. I'm gonna turn them into chop fucking suey. Hey, not for nothing. We don't even know how many of them there are. Yeah, and it don't matter. Hey, Henry's dead. What, do you want us to get killed too? We gotta do this smart, Joe. It don't matter how we do it. As long as they're fucking dead when we're done. All right, listen. There's probably more than two of them. So what? The more the fucking merrier. So there's only two of us. Unless maybe you want to call Carlo and tell him all about the mess we're in, ask him to send some guys over here. All right, fine. I get it. All right, so promise me you're not gonna go in guns blazing as usual. We gotta do this the smart way. All right?